paljon kilpatanssijoille perjantaina semmoisia kampauksia, että ne lähtee viikonlopuksi, jopa viikoksi jonnekin Barcelonaan tanssimaan. Ja ne tehdään perjantai-aamuna ja kilpailut on sitten lauantaina ja sunnuntaina. Ja pelkästään yksi tuote niin pitää sen kampauksen. Et meillä sanotaan, että kampaukset ovat jopa saunan kestäviä. Et on niin ihana, että kun muotoilutuotteita meidän alalla on 35, on sitä tätä tuota, niin sitten sä kuitenkin pystyt pelaamaan yhdellä tuotteella. Että, no vaha on tietenkin semmoinen, että vaha ei korvaa muuta kuin vaha, mutta sitten, koska tuo niin iso pisara, niin jos heti työstää sitä pintaa ja antaa siihen rakennetta, niin saa myös rakenteisen pinnan. Ja sitten tässä ei ollut sitä muotoilutuotetta, niin sitä heti, että jos haluat jättää kovin rakeisen ja semmoisen niin kuin suolasuhkeet tekee, niin puristelu ajan kuiva, koska se kuivattaa aivan hetkessä kuivin hiuksiin. Sehän on alkoholipohjainen ja alkoholi tekee sen, että se kuivattaa heti. Ja sitten jos että ei halua niin kovaa pitoa, sitten tuo toinen. Ja me opetetaan, että käytät pöylinesteenä plus sitten lakkana. Voiko olla jopa lämpörummien alla? Joo. Että harjautuu hyvin auki. Harjautuu hyvin auki, mutta todella tuossa punaisessa on todella hyvä pito. Todella hyvä pito. Et sitten itse kun föönaa, niin monesti mä teen niin, että mä laitan tuon sinisen, aloitan sinisellä työstämiseen. Ja sitten näihin paikkoihin laitan, niin kun, just kun on siellä kohti menossa, niin sitten tuota punaista niin kuin ikään kuin tyvikohtajaksi. Okay. Ja sehän antaa äärettömän hyvän kiillon verrattuna vaikka muotovaahto. Muotovaahto on aina sellainen, joka sammuttaa kiiltoa hiuksesta, vaan samentaa hiuksen pintaa. Niin tuo antaa kyllä hyvää kiiltoa, mutta se, että punainen on niin nopea niin kuin tarttumaan kiinni. Ja tätä tulee käytettyä harvemmin, mutta tämä on tosi hyvä suoristus voiteen tyyppisenä, jolloin föönataan, suoristetaan. Ja sitten tässä ollaan aivan koukkussa tämä hydroniöljysuihke. Nykyisin tehdään niin, että aina kun tullaan pesupaikalta, ennen kuin aletaan kampaamaan, niin laitetaan muutama näin ja sitten vasta aletaan kampaamaan. Tämä asettaa sitten, kun sä hiusta leikkaat, niin semmoisen, että kun hiuksesta joku hius kuivahtaa, niin se lähtee lentoon, että sä pystyt vetämään niin kuin aivan suoraan. Ja tietenkin ne, että latat, jotka vaan takertuvia. Ja meillä tehdään kuitenkin kaikkia kemiallisia töitä. Me ollaan oltu vuodesta 1986 ammoniakiton kampaamo. Ei tuoksuton kampaamo, vaan ammoniakiton kampaamo. Mutta meillä tehdään kuitenkin permanentteja värejä ihan, mutta ammoniakitomalla. Muistat, kun mä sanoin ammoniakiton, niin ai te ette tee mitään muuta kuin leikkaatte ja kampaatte, niin siksi, että me tehdään myös kaikkea muitakin. Niin, mä laitan jopa permanentin alle silloin, kun on latvat entistä permanenttia tai vaalennusväriä, niin tämä ei kuitenkaan häiritse sitä permanenttiaineiden toimitusta. Mutta tietenkin, että silloin vaan tsut. Muutama. Hyvin monikäyttöinen. Ja mä näytän sitten tuossa kampauksessakin käytetty. Ja sitten näistä tuoksuista, koska se kun me hoidetaan ihotautia, niin meillä on myös allergiset asiakkaat ja me joudutaan lukemaan just näitä inkilistoja, kun asiakkaat tuovat. Ja meillä ihotautilääkäri tekee niin kuin tämmöisiä päiviä. Niin näistä kysytään nyt tämän liki vuoden ajan on kysytty näistä hajuista, koska näissä on kuitenkin jonkinlainen tuoksu. Että asiakkaalle täytyy niin sanoa, että tuoksu tulee jostakin eterisestä öljystä tai jostakin öljystä tai uutteesta tai yrtistä, eikä se ole synteettistä tuoksua. Koska se tuoksu heti on sellainen, että allergiahan on sellaista, että kun sä oot allerginen tuoksulle, niin jos sä haistat jonkun, että nyt se tupsautti joku, joka haistaa, niin asiakas voi saada tämmöiset piiloallergisia oireita esimerkiksi, heti ottaa vähän henkeen, vaikka se aine ei ole sitä, joka, niin asiakkaalle täytyy puhua näistä tuoksuista, että vaikka tämä on tuoksu, niin se tuoksu tulee sieltä, täältä, tuolta, eikä se ole synteettisiä tuoksuja. Niistä tuoksuista.
Ja se, että asiakkaalle on itse huomannut ja asiakkaalle on puhuttu näistä sampoista ja hoitoaineista. Yleensä kaikki tavalliset sampoot, en sano kaikki, vaan yleensä kaikki, sisältävät jotakin pintaliukastavia aineita. Tarkoituksena näillä pintaliukastavilla aineilla on, että sampoonpesun jälkeen hiukset on paremmin kammattavat eikä niin kauhean takkuset. Silloin kun pestään hiuksia, niin silloin pestään hiuksen pinnalta sitä paksua lipidikerrosta, rasvakokelmaa pois ja päänaasta rasvaa, niin kaikki karva, oli se niin ihmisten tai koirien tai kissojen tai silkkipusero, niin kaikkihan on nahkeita ja nihkeitä sen jälkeen, jos on yhtä pintaliukastavia aineita. Ja yleensä nämä pinta-aktiiviset aineet, pintaliukastavat aineet on erilaisia silikooneja, jotka sisältävät sampoissa. Kun näissä ei ole silikoonia eikä tällä tavalla pintaliukastavia aineita, niin on pitänyt asiakkaalle opettaa, että täytyy pelata sampo ja hoitoaine. Että sinä, joka olet käyttänyt vain sampoota sen takia, että hoitoaineetta, että se painaa hiusta liian raskaaksi, johtuu siitä, että siinä sampoossa on ollut jo näitä hoitavia pintaliukastavia aineita, että nyt sulla täytyy olla joku hoitoaine. Ja me otetaan, että sampo voi olla vaikka syvä tai tämmöinen puhdistavampi. Ja sitten otetaan hiusvarren mukaan sitten se hoitoaine. Silloin se voi olla vaikka Honey Rose Suple, jos on semmoinen kuivattu karhea hius. Että aina pelataan vähän näin, että ei niin, että mennään sarjassa tällä tavalla paketissa, vaan niin, että mitä sä peset, oikein sä peset päänahkaa, millä sä peset, minkälainen päänahka sulla on. Ja sitten minkälainen hius sulla on, mitä tarvitset siihen hiukseen, tarvitko nää siihen enemmän rasvaa, liukastavia, kosteuttavia, paikkaavia, korjaavia aineosia. Ja asiakkaat on täytynyt vähän opettaa täällä. Nekin ihmiset, jotka ei käytä hoitoainetta, niin mä oon sanonut, että okei, että mä annan tuommoisia, näitä on kiva pitää, että asiakkaalle joskus tulee ihan annettua ilmaiseksikin, mutta tai sitten niitä pikkupussukoita, että kokeile muutaman kerran, miten se toimii tämä hoitoaine. Ja sitten on tullut semmoisia vastauksia, että tämmöisiltäkin, joilla on erittäin rasvattuvat hiukset ja babyhius, aivan semmoinen untuva hius, että ikinä en tällaista hoitoainetta ole kokeillut, joka niin selvittää, viepi ilmavaksi, mutta ei pudota hiusta. Ja se, mikä on tullut sitten palautteena, itsekin olen huomannut, että koska se sampo oikeasti nyt pesee, koska sampoon tarkoitus on pestä hiukset puhtaaksi, niin hiukset on paljon pidempään ilmavana ja puhtaampana. Mehän ollaan rasvakansa, suomalainen on 85% väestöstä on iholtaan rasvaihoinen, ei kuivaihoinen. Niin meillähän on ongelma se, että sitä rasvaa on liikaa. Niin ne on sitä mieltä, että hiukset on paljon pitkään puhtaampana ja ilmavampana ja puhtaampana. Tietenkin sen takia, kyllä talirauhanen toimii edelleenkin, mutta sen takia, että siellä ei oma rasvan lisäksi ole näitä pintaliukastavia aineosia. Ja mähän aivan ensimmäisenä kysyin sitten, että onko sairaus hiisasampota, että varsinaista hiisasampota ei ole. Kun meidän ongelma on rasvattuminen, niin tämmöinen seporoinen päänahka, eli rasvainen päänahka ja rasvaiseen päänahkaan liittyvä rasvainen hiilse. Hiilse täytyy aina luokitella joko rasvainen hiilse tai kuiva hiilse, ei niin, että se on vain hiilsettä, vaan rasvainen hiilse ja kuiva hiilse. Ja sitten nyt kun tämä sininen syväpuhdistava Clarity-sarja ja se Egypti ja Henna-sarja muuttui tähän uudeksi sarjaksi, niin meilläkin on ollut opetteleminen, että kuinka pääsi nyt menee. Eli silloin kun on rasvainen päänahka ja seporoinen iho ja rasvainen hilse, niin siinä on aina se ärtysä, tulehdusherkkä, se on punainen, sitä tietenkin kutiaa, mutta se on sellainen polttava se kutiaminen.
eli tuletunut päänahka. Tämä tea tree on tietenkin, tea tree öljy on aromaattinen öljy ja se on sellainen, jolla pystytään jopa bakteeria ja sieniä tappamaan iholla. Ja se on aina tämmöiseen päänahkaan ja silloin se on tea tree shampoo, ja joka on tämmöinen seporoisen rasvasen tai rasvasen hilseen shampoo. Ja sitten tämä toinen, joka on tämä Primrosa. Teepuu, tea tree, tämä oli sitä tea tree. Joko sinne rasvasen. Ja sitten, toisinpäin. Mä menen aina sekaisin.